No niin, rakkaat lapsukaiset, tänään sen sijasta, että me oltaisiin tosi tylsiä ja ladattaisiin jollekin virtual machinelle turvallisesti viruksia, niin meillä on uhrin lahja tietokone, jonne me niitä ladataan. Lisäksi me testataan ottaa osia irti käynnissä olevasta tietokoneesta. Ja katsotaan, mitä sitten käy. Mutta tosiaan pidemmittä puheitta, mennään katsomaan sitä itse tietokonetta. No niin, äijät, nyt tois täällä jotain tosi siistiä. Jere donas meille tämmösen, Jereltä jäätävä donaus, tämmönen paskakone. Meillä on GT420, 6 GB. DDR3 ja tää on meidän uhrinlahja, musta tuntuu. No, on tässä pikkusen kokoeroa. Ihan pikkusen vaan. Mitä helvettiä? Näin ne tietokoneet putsataan, saatana. Pitäskö ne näyttiksen lämpötahnat jaksaa vittu vaihtaa, saatana? Tässä mennä vähän liikaa, mutta ehkä se haittaa. Ja ihan vaan säälistä me annetaan tälle tietokoneelle yksi ekstra tuuletin, koska tää on ihan vitun säälittävä tää tuuletin ratkaisu täällä. Toi on ainoa tuuletin, niin laitetaan tänne yksi. Apustaa vähän jotenkin. Tääkin vielä puhaltaa kaikki kuumat ilmat tänne koneen sisälle, niin tää on ihan paska ratkaisu, mutta... No. Tosiaan, seuraavaksi me mennään testailemaan, mitä tapahtuu, jos me otetaan osia irti käynnissä olevasta tietokoneesta. Mutta ennen sitä mä haluan sanoa, että vihdoin 3 kuukauden odottamisen jälkeen YouTube on hyväksynyt mun kanavan saamaan play-buttonin, koska tosiaan, vaikka sulla olisi 100 000 tilaajaa, niin jokainen kanava ei semmoista play-buttonia saa, ja joku käy siellä manuaalisesti tarkistamassa kaikki sun videot. Meitsi on hyväksytty. Meitsin play-buttoni on nyt matkalla, se pitäisi olla täällä parin viikon päästä. Et esimerkiksi Andrew Tate ja Alex Jones ei saanut niiden play-buttonia. Voitte varmaan arvata miksi. Hyvää joulua, minä petin sinua. Se on niin hyvä, että näin iso kuva, me rakastamme toisiamme. Nyt pilasit meidät, koska reagoit huonosti, rauhoitu vain. Se on McDonald's. Meillä on tietokone päällä, meillä on täällä Joe Biden syömässä jäätelöä. Me ruvetaan nyppiin tästä tosiaan irti ja katsotaan mitä käy. Nyt tarvittaisi niitä Lasse Coolmanin sormetustaitoja, mistä sä puhuu niin paljon. Tuhoon. Mä oon hyvä, kato sormipeliskata. Mikähän täältä olisi nyt sitten mielenkiintoisinta nypätä irti? No, näytti se ei tietenkään tee mitään, jos se nyppää irti. Tai niinku menee vaan mustaksi toi ruutu. Sitten pitäis kans miettiä, että mistä mä en saa sähköiskua. Okei, aloitetaan helpolla. Otetaan prosessorin tuuletin irti. Se pysy päällä. Se toimii vielä. Okei, se toimii vielä. Otetaan ramitikku irti. Mitä helvettiä? Saanko mä sähköiskun tästä? Se on irti. Kysymys kuuluu, toiminko tää tietokone? Ei. Se oli siinä. It is done. Joo. Eli jos ottaa ravintikun irti, se kone ei enää tee mitään. Mutta se on vieläkin päällä. Siellä pyörii tuulettimet. Käynnistetään sitä uudestaan ja katsotaan mitä sitten seuraavaksi otetaan irti. Sitten mennään ehkä astetta vaikeampaan. Otetaan toi kovalevy, millä toi Windows on asennettuna, niin irti. Ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Otankohan mä tosta? Eikö mä nyppäsen 100? Jälleen kerran! Kone ei mennyt pois päältä, mutta se hiljeni, koska toi kovalevy pitää jäätävää ratinaa, mutta
Toi hiiri toimii. Okei, hiiri toimii. Mä pystyn käyttämään hiirtä tällä tietokoneella, mutta mä en pysty avaa mitään. Nyt tää rupee lagaan aivan helvetisti. Äsken tää toimi vielä ihan fine, nyt tää lagaa. Mä sen kelannut, että se bluescreenaa tai jotain, mutta se vaan lagaa. Ja mitään ei voi avaa, okei? Entä jos me laitetaan se takaisin kiinni? Näin. Ei, se lagaa vieläkin. Musta tuntuu, että tää vaatii jälleen uuden käynnistyksen. Se pysyy päällä, mutta hiiri lagaa aivan saatanasti ja mitään ei pysty avaamaan. Kuten oletettavaa on. Tai ehkä mä olisin enemmän olettanut, että se on vittu bluescreenaa tai jotain. No niin, ja meidän viimeinen temppu on se, että me otetaan toi prossun virrat irti, kun tää kone on päällä, koska tässä ei oikein mitään muuta, mitä vois ottaa irti. No okei, ehkä emolevyn virta, mutta todennäköisesti se vaan sammuu, jos mä otan virrat pois, niin kuin vois olettaa. Ja esimerkiksi mä voin ottaa näytönohjainta irti, koska ei nyt vittu tietenkään näytölle tuu mitään, jos mä otan näytönohjaimen irti. Vitu vaikea yltää tonne väliin, niin mä otin vähän pihdit auttaa. Kyllä, kuka olisi uskonut, että jos prosessori ei saa virtaa, niin... Hän on sitä mieltä. Se sammu, mut tuulettimet menee ihan vittu apeshit. Kuunnelkaa nyt tätä. Täällä haisee myös nadisti palanut muovi ja se ei voi olla kauhean hyvä juttu. No, me pistetään tää nyt pois päältä ja mun seuraava taikatemppu on lotaa tää aivan täyteen viruksia ja pamautetaan tää Windows-asennus. Ja tän videon on sponsoroinut Jusun tarrakauppa. Käykää tilamassa meikäläisen näitä siistejä tarroja jusunballsit.com. Ne tälleen hohtaa, oikein hienoja glitteritarroja. Tosiaan meikäläinen sit postittaa ne teille ja voitte nauraa mun käsialalle siinä osoitteessa. No niin, rakkaat lapsukaiset, meillä on täällä taas näitä viruksia. Meillä on täällä tänään Guantisizer. Meillä on Infinite Blue. Ihan vitun moni kommenteissa pyys, että mä testaan Infinite Blue. Meiltä puuttuu jotain. What monkey doing? Hän saa kuolla tän tietokoneen mukana. Ja virustestailut onnistui ilman kissan korvia. Hän haluaa, että Joe Biden syö hänet. Siihen se on asettu vittu. Se ei edes tiedä. Se ei edes tiedä, kuinka lähellä vaaraa se on. No, MLG-antivirus ei toiminut, niin toimispa tää. Tän pitäisi ilmeisesti olla jotenkin mielenkiintoinen, kun sitä on niin monta kertaa pyydetty. Ahaa! Kyllä, näin se toimii. This malware only works on Windows 7. Toi on vähän ikävää. Musta tuntuu, että se toimii. Me voidaan tälleen, jos me vedetään, niin me voidaan palauttaa Joe Biden sinne hetkeksi. Mut siellä on tällä hetkellä helvetin haunted Joe Biden. Pitäisinköhän mä avaan täältä jotain muuta tähän päälle. Ihan näin niinku, jos ollaan silleen niinku suht nopeita, niin tota... Mä en tiedä mikä tää on, mutta... Joo. Nyt tää tietokone rupes lagaamaan. Mä en koske tohon kursoriin, mutta se liikkuu silti. Tosi hitaasti, mut se liikkuu. Tää ei oo enää edes FPS, tiettekö? Tää ei oo frameja sekunnissa, tää on frameja minuutissa. Mä tykkään kans, kuin tuolla vasemmassa alakulmassa näkyy Bonsibadin pää. Mä oon nyt vähän aikaa tässä venaillu. Mitään ei enää tapahdu, mun ruutu ei enää liiku. Joten me painetaan nyt kiltisti yhden kerran tota virtanappia ja katsotaan, jos Windows avaisi itse sammuttaa itse. Kuten huomaamme, shutdown signal, niin kuin datanomit sanois, niin ei näytä menevän läpi. Joten tota, vuosi olla helvettiin. Meitsin audio pasko tässä kohtaa ja huolella. Mut tosiaan sen jälkeen, kun mä yritin käynnistää tota konetta uudestaan, niin ruudulle ei enää tuu mitään. Että toi niin kuin näyttö saa signaalin, mutta siinä on vaan musta ruutu. Paskoko toi virus mun biossin? Mitä helvettiä? Kai se video oli sit siinä, se on ihan vittu tuhottu. Mulla oli vielä semmonen idea, että me oltais seuraavassa videossa yritetty sytyttää tää tietokone palamaan. Mut se ei enää tee mitään. Et jos mä saan ton pelaamaan, me saatetaan seuraavassa videossa kokeilla sytyttää tietokone palamaan, kun se on päällä. Mut jos mä en saa sitä toimimaan, niin joudumme etsimään toisen 10 € uhrin lahjan. Tai tää tietokone ei maksanut mitään, mut jonkun halvan uhrin lahjan joudumme etsimään.